ylikarvialainen rantautumismalli. Ja... Otetaan ankkuri. Ankkuri ja tota... Sasat istuu siinä, niin mä pikkasen vedän tähän lähemmäksi. Noi, sit pysy. Nyt on lähdetty hei reissuun. Ja tota, mä ajattelin, kun kesälammat on alkanut, niin tänään on sun päivä päästä kalalle. Ja tänään ongitaan. Ja sä oot valmistautunut tosi hyvin. Mitä sulla on siellä sun pussissa? Esitteles mulle vähän se. Mitä pitää ottaa kalareissuun mukaan? Mitä nää on? Sipsit. Okei. Mitäs muuta tarvitaan? Pitkähihainen paita. Miksi tää on? Ja jos tulee kylmä ja takkikin. Just näin. Jos tulee kylmä ja sitten jos aurinko alkaa oikein porottaa, niin saadaan hihat piiloon. Ja tärkein. Vesipullo. Sä oot osannut hei valmistautua ja on täällä vielä takkikin. Jos ei näillä eväillä pärjää pieni mies kalassa, niin ei sitten millään. Mäkin otin vähän herkkuja, mutta ne on yllätyksiä. Missä ne on? Ne on tuolla veneen. Mitä siellä näkyy? Pelkkää vettä. Pelkkää vettä. Missä kaikki kalat on? Voiko kalan aina nähdä? Sen aika usein näkee ja joskus se kalan selkä on niin tumma, niin se ei tuolta edes erotu, vaikka siellä olisi. Mutta positiivista on se, että pikkasen tuulee, niin nyt se veden pinta on rikki, niin me voidaan saada se kala sillä tavalla, ettei se huomaa meitä. Eli tuules on semmonen, mutta kova tuuli ei ole hyvä juttu. Lähdetään hei virittelemään meidän onkivehkeet ja jutellaan vähän sen kalastuksesta. Pistetään heti päivän alkuun vähän lämpimämpää paitaa sulle päälle. Se merituuli kumminkin vähän viilee. Tää on oikein merimiespaita. Kyllä huomaa, että kaveri tietää, miten nämä hommat hoituu. Noi loistavaa. Nyt alkaa mies lämpeämään ja lippis päähän, ettei aurinko porota. Liivit takaisin. Se on hyvä pistää nämä liivit tota. Jos tippuu. Ja sitten kun oppii uimaan, niin sitten saa ottaa liivit pois. Mutta niin kauan kun ollaan veden lähellä, niin ei tarvi murehtia. Tiedätkö sä mitä Ruben mä ajattelin? No. Et kun kalaan tullaan, niin mehän ei voida olla varmoja, että tuleeko tuolta mitään, niin aloitetaan kalareissu sillä, että syödään vähän evästä. Eikö se ole niinku semmonen... Maistuisko sulle pillimehu? Sä saat sen ja mä otan tän ja sitten tuo vähän suolakeksi. Siinä on kato semmonen homma, että kun syö sillain sopivasti vähän väliä, niin ei pääse semmonen tota... kiukku iskemään. Tiedätkö sä, että mullakin iskee välillä kiukku, kun on nälkäinen. Ja sitten toinen on, että kun tuo, jos nukkuu huonosti, niin siinäkin tahtoo tulla kiukku. Mut ette te varmaan enää, nykyajan pienet pojat, niin ettehän te kiukuttele enää. Mä oon sitä vähän seurannut, että kyllä se on semmonen, niin se oli ennen vanhasten ongelma. Ja siitä saat hei popsiin vähän se suolakeksi ja tota, tällä mun mielestä niin kun kalareissut alkaa kaikista parhaita. Ja joskus on semmonen päivä, että ei tuu yksinkertaisesti kalaa. Niin tota, tämmönen eväshetki aina pelastaa. Tota, eva, jos on liian kylmä ilma ja aaltoja, niin ei oo. Niin, no sekin voi olla, että kylmä sitten ajaa ne pois. Mä oon seurannut sun touhua, niin sä oot aina haavimies, sä oot aina valmis lähteä haavimieheksi, onkimieheksi, madonetsijäksi. Sä oot semmonen touhun mies, niin nyt me sitten ajateltiin, että tänään sä pääset ihan yksin kuule kalalle. Ja tuo, vietetään mukava päivä. Ja nautitaan, koska tää on kalastusta. Eväiden syöntiä ja sit on mukavaa seuraa. Sä oot tosi mukava sälli. Tosi mukava sälli, niin mikäs tässä on ollessa? Ootko sä valmis? Pistetään eväät tohon sivummalle ja me voidaan niitä sitten maistella. Että sun on tällä puolella, mun on tolla puolella. Sit mä annan tästä sulle ongen, niin sä saat alkaa kaivaa matoa tuolta
tuolta purkista. Täällä on nyt kastematon ja niitä löytyy sieltä takapihan tota puutarhasta tai sateella asfaltilta, mutta jos ei ole kerinnyt tota mennä, niin niitä on myös tällä rasia, niin ota sieltä oikein. Se onkin komia vonkale. Osaatko laittaa se itse koukkuun? Siitä. No se oli siinä melkein pysy. Mä pikkasen tästä avitan, pistetään se tällä vähän niinku jikiä laitetaan, eli tosta... Oitais pistetty kaksi matoa, niin olisi tullut isompia. Kahdella madolla vai? Niin. No voidaan me kokeilla, pistetään tosta ensimmäinen. Pistetään vaan sillain kiinni, että ne vielä tossa tota vähän elää ja pyörii. Siinä on kyllä... Nyt on semmonen syötti. Ja tuo... Sitten pistetään onki sinne ja ei muuta kuin kireitä siimoja. Sä voit istahtaa siihen kivelle ja sit vaan odotellaan. Katsotaan, jos tota sieltä joku kala sitten tänään saatais. Tuolla aaltoja. Nyt siellä ihan pikkasen, vielä ei tarvitse tehdä mitään. Se alkoi aalto heiluttaa sitä, mutta katsotaan, jos siihen tulisi. Havilla saa sillä, että ottaa jonkun aikaa ja antaa kaloja luolla vihreitä haavia sammaleiksi ja salaman nopeasti nostaa. Okei. Kuinka monta kalaa voi pienellä haavilla saada kerralla? Jos pitää kauemmin, niin saa enemmän kalaa. Justiin. Sun pitäisi joskus näyttää mulle se haaviamistekniikka, kun mä oon vaan enemmän koukun kanssa pyytänyt. Kyllä mä pienenä poikana oon pyytänyt haavilla norssia joesta, mutta tuo se on kyllä hienoa, kun sä oot hoksannut tommosen naamiointitekniikan. Mitä jos mäkin alkaisin vähän onkimaan? Mä kokeilen tällä, mä pistän vaan tähän yhden pienen madon. Miten tän narun saa alemmas, että voi tulla kala? Minkä narun? Tän, missä on toi vihreä valkoinen kiinni. Se koho voi säätää, että siinä on semmoinen musta antenni, niin ottaa se antenni irti ja sitten vaan niinku siirtää sitä siinä siimassa ja sitten pistää antennin takaisin, niin se lukittee sen koho. Sillain sitä säädetään, mutta se olisi hyvä, että se olisi lähellä pohjaa se mato, mutta ei ihan pohjassa. Tiedätkö sä, mitä Raumalla nyt kysyttäisi? No. Miss kaikki kala on? Tää kuuluu tähän hommaan, että menee välillä nää siimat sekaisin ja tuo... Tää kuuluu osana kesää. Tiedätkö, mikä tässä ruupeni kasvaa tässä hommassa? Kärsivällisyys. Se ei auta kiukutella, nää siimat ei selviydy muuta kuin että... Niistä selvii. Näistä selvii, se on just näin. Mut nyt huomattiin, että hei, se kala on tuolla vähän pidemmällä, niin mä annan sulle tämän pidemmän vavan. Elikkä sulla oli ensin 3-metrinen, nyt pistetään 4-metrinen, niin pistetään se tonne vähän kauemmaksi ja sä saat istua siinä. Tuu tähän kallioreunaan. Siihen istumaan. Ja nyt viedään, nyt nostat sieltä. Siellä, ei, että siellä. Se oli melkein siellä. Ei muuta kuin takasi. Mä vähän autan sua, niin ota kahdella kädellä kiinni. Nostetaan tosta, tuodaan tähän. Ja tästä tällä heijautetaan noin. Nyt odotetaan niin kauan, että se koho on kunnolla veden alla. Nyt. Ja sieltä! Nostas ylös vaan. Ihan suoraan ylös tällä. Loistava. Sieltä. Mikä sieltä tuli? Sieltä tuli kuule komia särki. Komia särki. Se otetaan se koukusta irti. Onneksi olkoon kuule päivän ensimmäistä vonkaleesta ja tuo... Haluatko sä viedä tän kissalle vai ottaa syöttikalaksi? Vai päästetäänkö kasvamaan vielä? Kasvamaan. Se päästetään vielä kasvamaan. Ja tuo...
Särjestä saa silti tehtyä hyvää ruokaakin, jos haluaa semmoista. Ja kiskistä pystyy tekemään lientä. Kala lientä, se on sä oot kuunnellut hyvin. Kiiskestäkin saa tehtyä hyvän kalaliemen, mutta kokeillaan uudestaan, mitä sieltä tulee. Mäkin kokeilen sieltä vähän kauempaa. Jännittääkö sua koskaan kalalla? Muakin jännittää aina, kun eihän me koskaan tiedetä, mikä sieltä tulee. Se oli kyllä komia vonkale heti kerrallaan. Katsotaan, että mihin ne nyt on mennyt. Kyllä mä varmaan, se kalat, kun ne ui, niin ne tekee välillä semmoisen kierroksen, kaarroksen ja sitten ne tulee siihen takaisin. Mä vähän se siirrän sitä tonne kauemmaksi. Noin. Siinä kun pidät. Se on elämän yksi jännimpiä hetkiä seurata tuota ongen kohoa. Kattooko se pikkusen liikkuu ja näiksä siellä kävi kala, mutta ei ottanut. Odotetaan vaan. Seurataan. Jos se menee kokonaan veden alle tai jos se lähtee liikkumaan. Liikkumaan sivulle paljon. Tuolla on toinen. Taas on lenskari siellä. Tulikohan ne sua moikkaamaan? Milloin me taas syödään eväitä? Heti syödään eväitä aina, kun siltä tuntuu. Sanot vaan sitten. Syödään seuraavan kalan jälkeen, syödään vaan, mutta se on joskus vaarallista sanoa, että syödään seuraavan kalan jälkeen, kun jos ei sieltä tuhkaa viikkoa, niin me kuollaan nälkää. Mutta tuo tehdään sillä, että syödään hetken päästä. Voiko ongella kokeilla sellaista hirveliheittoa, että tänne suunta ja heitto? Ongella vai? Niin. No ongella ei oikein voi sen ongella tänne tuoda ja tästä huiskauttaa, mutta ei se. Ehkä se on helpoin aina tältä edestäpäin. Sitten virvelissä on se kela, niin silloin on helpompi heittää, kun sitä siimaa voi sitten kelata. Mä pidän näitä molempia onkia, niin syö sää vähän evästä. Kalareissu ei saa eväät loppuun. Jos eväät loppuu, niin ei loppu, kun mulla on viimeiseksi, jos eväät loppuu, niin sipsi. Sipsipussi on vielä jäljellä. Syödään ensin syödään kaverin eväät, sit syödään omat eväät. Se on ihan oikein. Mulla on sun kanssa kivaa täällä. En edes tapeltu. Ei edes ole tapeltu, se on just näin. Ja sitten ei täällä ole semmosia murheita mielessä. Ei ole isoja murheita mielessä. Mitä Ruben, jos tuo joskus käy sillain, että ei tuu reissusta yhtään ainutta kalaa, niin saaks sä illalla unta? Pystyks sä niinku elää sen asian kanssa? No mitä sitten mitä sä teet, jos ei tuu kalaa? Mä eri ruokaa. Syöt eri ruokaa, se on ihan hyvä pointti. Silloin on kun ei tuu kalaa, niin silloin on makkarapäivä. Onko sä nähnyt jollakin, että onko jollakin taikakoira? On nähnyt taikakoirankin. Missä? Se oli semmonen pilkkiä. Se meni järvellä ja sillä oli semmonen koira, että se ei tarvinnut kaikuluotainta, vaan se koira tällainen nuuhki sitä jäänpintaa ja juoksi. Ja sit se yhtäkkiä pysähtyi ja alkoi haukkumaan, niin sen koiran isäntä tiesi, että tässä on kuhat ja ahvenet. Niin sen oli pakko olla taikakoira. Onko sä nähnyt taikakoira? Minkälainen taikakoira sun mielestä on? Ihan pelkkä keltainen. Keltainen koira? Niin. Sellainen makkaranäköinen. Makkaranäköinen taikakoira. Onko sillä kumminkin korvat ja häntä? Tiedätkö mikä tää on? Mikä se on? Leppäkerttu. Se lentää sieltä sormen päästä, näiksä?
Nyt se karkas. Silloin kun mä olin pieni, niin oli semmonen laulu, että se tänne meni tota sormenpäähän sitten, että lennä, lennä, leppäkerttu ison kiven juureen. Siellä sun isäs ja äitis keittää sulle puuroa. Jotenkin näin se meni. Ne on kyllä kivoja. Kivoja. Tuota ja leppäkerttu myös kutistaa. Nyt sulla on kala. Nyt saa nostaa. Oi, se karkas. Se olikin komia. Se olikin komia. Sä voit pistää pillimehu vähäksi aikaa siihen kivelle, niin sit sä kerkeet siellä nostaa sen siihen. Ja nyt saat sitten nostaa sieltä. Katsotaan, onko se vielä. Eikö sekin karkas? Pitää se uudestaan. Oi että se karkas. Se vaan karkas. Oikein innostunut. Miten tästä kalat vaan karkas? Joskus siellä on niin pieni kala, että se käy vaan vähän nipistämässä sitä matoa. Niin se koho heiluu, mutta se ei jää koukkuun. Sitten kun se on kunnon... Nyt nostat sieltä. Nyt on. Sieltä vaan kuule nappasit taas. Sieltä vaan kuule nappasit taas. Sai taas. Se on komia. Tää on kuule särki. Särki taas. Sain vaan kaksi särkiä. Joo, viedään se naapurin kissalle. Kissalle se saalis. Ei muuta kuin uutta kokeilemaan. Eväitäkin on vielä jäljellä ja kalaa nousee. Mikäs meidän tässä on ollessa? Mun pitäisi vaan saada kala. Voisitko antaa mulle vinkin, miten mä voisin saada kala? Jos odotat jonkun aikaa, että se menee on pohjaan. Okei, eli mun pitää vähän kärsivällisemmin odottaa, että se menee kunnolla alas. Katsotaan, että toimiiko. Mä oon aika hätänen. Hieno hei! Nyt tuli, tiaksä, komia sieltä heti. Sä otat mun nokan edestä tuo. Mikä kala se on? Varmaan särki. No se on särjen näköinen ainakin. Sieltä saatiin naapurin kissalle toinen. Kuinka monta me nyt ollaan saatu? No nyt me on saatu 3. Ja mitä mä oon saanut, niin mä oon saanut vaan siimat sekasi. Tää on kyllä hyvä. Mut se on tärkeä sun kanssa lähtee kalaan, niin voin itsekin saada. Hei, tiedätkö mitä? No. Mulla on mato syöty. Tän takia mä en oo saanut. Mäpä vaihdan uuden madon, niin mä kokeilen. Nyt on komiampi. Se näki heti, kun siinä se nostas tänne. Se tuo koho pomppas. Se koho pomppas sen verran vauhdikkaasti, niin se on oikee ahvena. Se on oikee ahvena. Sieltä se tuli. On kyllä komia. Mä arvasin, että kyllä me tänään yksi raitapaita saadaan. Tässä on ahvenes nämä piikit, niin sen saa sillain otettua käteen, kun täältä painaa nämä piikit tänne taakse, niin sä voit kokeilla. Painat sillä tavalla, että nämä piikit pysyy alhaalla, niin siitä. Näin. Sit mä otan koukun pois, pidät vaan kiinni hyvin. Noi. Ja se on vähän pieni vielä. Siitä voisi tehdä ruokaa, mutta katsotaan, jos tulisi isompi, niin sä voit sen päästää nyt pois. Heität vaan sinne. Noi. Se meni vielä kasvamaan, niin tuommoisista pienemmästäkin ahvenista. Miten kalat kasvaa? No ne syö pikku evästä siellä koko ajan, joka vuosi. Tää on niitä vihreitä merikasveja. No ahvenet syö pikku kaloja. Ja nuo särjet ja ne syö pieniä hyönteisiä pinnasta ja sitten semmoista kutsutaan planktoniksi, semmoista pientä vesihöttöstä. Mutta ahvenet... No, onko tää pienempi? Mikä? Tää on pienempi mato, niin mä haluan, että mulle vaihdetaan isompi vonkalemato. Isompi vonkalemato vai? Niin. Sillä tulee vielä. Tällä syötiin. Ei se haittaa, tällä vielä tulee. No, vaihdetaan sulle sitten uusi mato tänne, mut niin se vaan kuule ahvenenkin nappasi. Kyllä oli hieno. Sain 3 särkeä ja yhden pikkuahven. Ja kyllä, ja vielä jatketaan hetki ja tien vaikka saatais oikein pannukarkeekin.
että ongella voi saada vaikka puolen kilon ahvenen, niin sitä on hieno paistaa tota semmoista vonkaletta, kuule pannaan nostaa tästä. Ja heitto, nyt meni tosi pitkälle. Nyt annetaan, se on niin pitkällä, niin sieltä kaukaa voi tulla se isompi vonkale. Nyt vaan odotellaan. Mä yritän nyt olla kärsivällinen, jos mäkin saisin yhden. Sä varmaan saat kärsivällinen. Okei, katsotaanpa, tuleeko mulle sieltä mitään. Taas sä sait. Mikäs sieltä nyt tuli? Se on kuule se ahvenvonkale. Se oli hei hieno ahvena taas. Ei muuta kuin uutta pyyntöä. Katsotaan, jos sieltä joku isompi vonkale. Isot ahvenet, niin ne syö noita särkiä, salakoita, pikkuahvenia, niin jos tässä on pienempää kalaa, niin aina silloin tällöin tähän eksyy yksi isompi. Tota, voi myös isompi kala saada kalaa, ja jos pieni kala saa koukkuun kiinni ja iso kala on syönyt sen, niin tulee kaksi kerralla. Mm. Nyt on hei mukava päivä kuule meillä ollut. Niin... Sä et saanut yhtään särkeitä ja no, mä en saanut, mutta toi mä nautein joka sekunnista. Mulla kumminkin kävi monta kertaa ja meillä oli hyvät eväät. Ja nyt on hei sun vuoro avata tää sun oma sipsipussi. Ja sit sulla on tää vesipullo täällä, niin sä saat kuule nyt syödä noita omia eväitä. Te itsekin voitte syödä mun eväitä. Saadaanko sun eväitä ottaa? Mm. Annetaanko kameramiehelle vähän sipsiä kans? Näin. Ja mäkin maistan muutama. Ai että. On hyviä ja suolaisia. Mulla oli niin upea päivä sun kanssa, että mä ajattelin, että mä sut palkitsisin. Minkä? Katsokko, me etsitään välillä kalakingejä. Ja kalakingi on semmonen henkilö, joka on semmonen niinku iloinen ja käy kalassa. Ja siitä kalassa käynnistä tulee hyvä mieli. Ja sit se kertoo muille kalastuksesta ja pyytää kavereita mukaan. Niin sä oot just semmonen, niin mä ajattelin, että susta tulee tänään kalakingi. Ja sä saat ihan uuden kalakingilippiksen. Mä voitin sut. Näin, ole hyvä. Sä kyllä voitit, mutta tänään ihan satanolla. Mut voittamisesta ei oo kyse. Pistetään tää tänne sun kotipussiin. Sitten mä annan sulle nää mato-onget molemmat. Toinen on lähellä kalastukseen ja sit se vähän pidempi, niin jos kala on kaukana, niin sä voit sillä kalastaa. Sit sä saat nuo kastemadot. Ja sit mulla on täällä sulle myös tarroja. On erilaisia kalakingitarroja. Onko jotain pikkupussia, mihin noi voi laittaa? Mä annan sulle pienen pussin, mihin voi laittaa. Siinä on spintupetarroja, jasutarroja. Sä voit sitten liimailla niitä polkupyörää, viehepakkeihin, kaikkiin muihin. Ja sitten on hei seuraaville kalareissulle, koska sä jaoit eväitä vähän, niin kaksi tämmöstä herkku eväspatukkaa ja sitten tikkari semmoisen kalapäivän kunniaksi, kun tulee oikein. Mä sain noin paljon valikintoja. Niin oikee vonkale päivä, niin sit saat syödä. Niin me pistetään hei tässä paketit nippuun ja oli niin hieno päivä, että mulla on vieläkin oikein niin hymyilyttää. Kiitos sulle. Ja nyt kun tuolla kamera käy, niin haluatko sä sanoa Suomen nuorisolle jotain terveisiä? Kiitos kun tulit kuvailemaan. Se oli terveiset Makkelle. Kiitos Makke, että oot jaksanut olla kameran toisella puolella. Ja haluatko sä sitten sanoa kaikille Suomen pienille tytöille ja pojille jotkut terveiset? Hyvä kesää. Siinä tuli terveiset. Hei, valoa ja iloa teidän kesän. Käykää kalassa kireitä siimoja. Kalakingi on löytynyt ja kesällä hei jatkuu nämä hommat. Palataan, morjens.